Sen edellisen videon jälkeen multa on kysytty, mitä virkaa niillä optisilla ominaisuuksilla on ja miten on kiteen lujuuden suhteen. No, optisista ominaisuuksista on hyötyä, kun halutaan selvittää jääkiteen koko ja sen muoto. Lujuus taas riippuu voimakkaasti siitä, missä suunnassa jääkidettä kuormitetaan. Kun jääkidettä puristetaan C-akselin suunnassa, lujuus on luokkaa 30 megapaskalia, joka vastaa hyvää mökkibetonia lujuudeltaan. Kun sitä kuormitaan vinosti lamellien suuntaan nähden, lujuudet on luokkaa 10 megapaskalia ja lamellien suunnassa päästään 20 megapaskaliin. Eli suurimman ja pienemmän kuormituksen suhde on noin 3. Vedossa C-akselin suuntaan päästään 4 megapaskaliin, joka edelleenkin vastaa betonin lujuutta. Ja kuormittaessa vinosti akselin suuntaan päästään 2 megapaskaliin ja lamellien suunnassa 6 megapaskaliin. Edelleenkin suurimman ja pienemmän kuorman suhde on 3. Jos tarkastellaan jäykkyyttä eli kimmokerrointa eri suunnissa, niin nähdään, että C-akselin suunnassa päästään luokkaan 12 gigapaskalia ja vinossa suunnassa 8,5 ja lamellien suunnassa noin 10, eli erot ovat huomattavasti pienempiä jäykkyydessä kuin lujuudessa.